pois valmista, tuutteko te syö? Mata sä reenat, Pink? You boys look like a weird heavy metal band. Yes, we are band. Haluan sille meidän demo. Tästä jatkat vielä festareille. Tää? Lähtisitkö joku päivän minun kanssa vaikka kahville? No kyllä mulla aina kahvit maistuu. Jätä se tyttö rauha! Hoida jatkossa noin rehuostokset jostain muualta. Kato, mä oon saanut pehmitellä tätä muijaa jo niin pitkään, että sinä et tuu pilaamaan sitä. Arvaa mitä? No? Turolla ja sen bändillä on keikka Norjassa. Tupo kyllä on ihan sekasin. Hattua koukku. I am sorry we have no room for you in this year's festival. Ja heitä se pamppu takas! Tää on mennyt ihan päin helvettiä. Ihan sama, minä ainakin lähden sinne Norjaan soittamaan. Vaikka on perkele arkussa. Mitä? Tynkky. Kuoliko se taas? Mitä musta te vajakit oikeastaan soitatte edes? Sinfonista, postapokalyptista, reindeer grinding, Christ abusing, extreme sotapakana, fennoskandi metalli. Se olisi taas ysissä kolemmaisilla paskat housussa. Taas. Taas.